Moi! Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, lopeta! Assa please, passa napamiin, sai tuo ja bensiiniin viihdekeskuksiin. Ei meidän hermokiput kestä, pikseli viidakos meidän läpi kopioivi viivakoodiloisiin. Kirjaimellisesti meillä on kovot kovilla, kultakala muisti, ärsyke lobotomia. Niinku sitikanit tiedon valtatiellä saalina, kohderyhmänä myymälät mainosmiehen maalina. Digitaalipoika voi skippaa mut ei kelata, ei tää yli kahtamin saa burgeria venata. Suuret metsästäjät löydät lihat tiskiltä, vakuumipakkaukset on helpompia listiä. Kauppakatedraalin katto rakennettu korkealle, myytäviä unelmia löytyy joka sormelle. Sirpaloitu massa, siksi vaikea pitää yhtään, mut paskaa pitää myydä, et sä kelaa sitä yhtään. Salmonella yöreis, mozzarella yökkäreis, seistä siellä yökkäreis, öykärein työkkäreis. Mis uusi ideoita täs idarilla oo, taakapia toivo sugar shigarilla joo. Planet Fanis tuo teini reivaa, sisällä viidekeitaan, mitä vittu sitten meinaa? Meinaa ettei kuka tarva epäilyttävä leimaa, sulatuen koko kuppikunta kulmakarvat sheivaa. Me ollaankaan valmiit sitten geenimuunteluu, mallispäikä övereissä suoli huuteluu. Alla tuonne pillupareiks täällä meni pytty, peli sytty, ei me olla tämmöisiksi kehitytty. Hattu upee, kengät hienot, kaini jos yli päällä tällaiset on rienot. Samalta sitä oma hyvä ympärille siedot, imee kullan kaivaa susta pillikuluttajatiedot. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, telkkari, nuku. Herää, kauppoti, lopeta! Se mitä sanot koulutukseks on se, et Maikka kertoo sun kautta terveisiä sun pomolles. Mä vedän Stragasta, pässiä narusta. Lenkari valmistaja elää kadun kakadusta. Ei vapautusta näillä euron orjamarkkinoilla. Vedä kellos poika, aika saada aika kiinni. Tän jävä riimit on ku pläjät efedriini. Ja joka rägis nigga fätist räpis. Mä kävin katton Getto Seppo siellä sairaalassa. Aamutakin sidehärssä päässä pöydän pailamassa. Aivo kuumes meille nää Danny Kene lainamassa. Terapiaryhmä kesken tanssitila raivamassa. Älä sekoita siis niin fluitarrioppareihin. Preikata yksis näihin Yle Teeman dokkareihin. Kuukka puttas nope jättämässä laineen käy. Aika pistää haisee kun käppi täyn. Olipa kerran Matti ja Seppo, lempinimet oli Gangsta ja Getto. Heidän harrastuksen hommaa metro ja heitä ei kiinnostanut vittuukaan. Olipa kerran Matti ja Seppo, lempinimet oli Gangsta ja Getto. He kuuntelivat HC Tekno ja heitä ei kiinnostanut vittuukaan. Olipa kerran Matti ja Seppo, lempinimet oli Gangsta ja Getto, Getto, Getto. Tässä ei ole kyse siitä, että onko Osama Bin Laden esimerkiksi elossa ja onko se... No tietenkin se on elossa! Siitä ei ole kysymys! Kysymys on siitä, että valheita levitetään vastuuttomasti internetin kautta! Ja nämä salaliitot ja ne on vaiennettava, hiljennettävä, lopetettava! Ne ovat vaarallisia! Tämä Seppo Lampelaki! Minä en nukkunut viikkoon kun luin sen hullu kounin! Minä olen sen jälkeen kuunnellut Wagneria viikon putkeen! TV:stä rauhoittavia ohjelmia! Syönyt lääkkeitä, jotta unohtaisin ne valheelliset ja destruktiiviset siemenet, mitkä koittaa kylveä me ennen kaikkea lapsiimme!